niin, moi. Se on luokaa pelaajalehtävä moi. Ja hei, tosiaan tänään 22.10. meikäläinen täyttää 19 vuotta. Tai olen siis 19 vuotta, kyllä. Mutta jo, kuten jo otsikotta näette, niin kyllä. Mulla on teille tärkeä ilmoitusasia. Elikkä mä en keksinytkään oikein mitään pesialaja. Mutta semmoisen pesialin mä keksin, että me tehdään synttäli Liverpooliin. Aloitetaan tuossa joskus kello 18-19 väliin. Elikkä 16-17 viimeistään aloitetaan. Ja tuu ihmeessä paikalle kattoo, jos kiinnostaa. Ja joo. Tosiaan synttäliliimi olisi kyseessä ja siellä tapahtuu kaikenlaista jännää ja hauskaa. Eli tuu ihmeessä kattoo, jos kiinnostaa. Mutta joo, eikä mulla oikein asian kummempaa, että lähdetään sitten Liverpoolin parissa ja niin. Joo. En tiedä yhtään kauanko viimataan, mutta jos en kerkiä paikalle, niin mä laitan sen Liverpoolin näkyviin julkiseksi huomiseksi tai ylihuomenna mä laitan sen näkyviin, että joo, että se on vaan niinku tonnin pesiaali. Tonnin pesiaali on se. Ja joo, eikä muuten aseen kummempaa, ja tosiaan tykkää ihmeessä ja laita kanavan tilaukseen. Se on mun puolesta Live Leaviin ja huomiseen. Eikä mulla oikein sen kummempaa. Se on. Ensi video. Moi moi!